Siis 21. päivä joulukuuta. Tämä oli iso askel. Me otettiin vapaus valita meidän omat traditiot. Ja mä en suosittele, että kaikki tekee välttämättä samalla lailla kuin me. Teidän täytyy tunnustella näitä asioita sydämessänne. Ja mun mielestä silloin ne asiat menee oikein, jos te tunnette jonkun perinteen, jonkun rituaalin sydämessänne. Se tuo nimittäin rauhaa, turvaa ja rakkautta arkeen. Aivan kuten syntymäpäivä, aivan kuten häät ja hautajaiset, meillä on tapana juhlia tietyllä tavalla. Nämä rituaalit tuo meille turvaa, järjestystä tähän meidän ihmisten hyvin epäjärjestykselliseen sekavaan elämään. Mitä oot mieltä? Mitä oot tykännyt näistä meidän kokemuksista, jotka me olemme jakaneet täällä kanavalla? Kannattaa muuten osallistua kisaan. Se kisa-arvontakin on 21. päivä 12. Katso videoita taaksepäin, niin näet. Moi!